Tästä tuu mitään. Paska me. Yritäpä sit johonkin suuntaan viestä sit joutu. Ei se nyt oikein halua. Saanko minä edes pistää vinsat tuolta? Ette saa. Ette voi. Saa. Olit väärässä. Ei vielä omiin avoimpia. Kiivetäytetty tuosta ylös. Näkää sit jarrut tässäkin kotimessa ainakin on, jos ei mitään muuta. Missäkin kotimessa tällä kertaa? Ruotsissa. Aa. Sillähän mä tuossa koko ajan ajan, että se on se achievementi. Voi vittu. En kyllä haluaisi keskellä yötä ylittää tätä jokea, mutta kai se nyt on pakko tällä kertaa. Kylläpä tämmöstä. Vähän hazardilta tuntuu tämä, mutta toimii. Antti siellä triggeröity ananaspuheista, niin tilaa itselleen pizzan. Oikein hyvä. Vittu, se on siinä. Eiks täällä ollut tässä jossakin lähistöllä se... Kuusi, viis, kaks, kakkone. Ainakin toisen karaken luona on ihan siinä pihassa ajoneuvo. Se ei ainakaan ihan karaken pihassa. Ainakin silloin viime kerralla kun pelattiin, niin se oli niinku tässä meidän varmaan kovin sadan metrin päässä tästä. Oh, se liikkuu. Semmonen oranssi rekka. Ja tuollahan tuo näkyy. Niin joo. Niin joo, semmonen. Tuona... Se on niinku, kun tässä täällä on vielä cloakki, niin se ei näy. Joo, ja... Se ei kerta kaikkiaan näy. Tienköhän pitkä matka tuosta on. Vittu, kun on tämä perkelee yökin mänössä, niin minä en kyllä tiedä yhtään, että mennäänkö tuosta heilahtamalla yli vai ei. Siis kun mä kiitos tuon cloakin, niin minä en tiedä tarkalleen, missä tuo rantaviiva on, niin minä en osaa oikein silleen... Tämä on 6520, en nyt muista, että oliko se kusinen versio, vaan se hyvä versio. Se on kyllä siinä. Ruulopissi aika hurja meininki siellä. Onhan tämä ihan... Ei perkele, kun tämä ei... Laita puoliperävaunun kiinni semmoiseen vehkeeseen, millä ei päässyt vittu edes tyhjänä mihinkään. Säätänä. No, no. Nyt saan semmoisen pinssipointin aina, että... Jos siellä ruun katsomossa on porukkaa, niin minä lähden ylittämään nyt tätä jokea tässä, niin tämä ei voi olla kanssa ihan tuhoon tuomittu idea. Niin joo. Tällä... En pettänyt ketään, siihen jäi. Vittu! Menen. Ohvel. Se ei liiku ettei eikä taaksepäin tästä. Voi perkele. Ei tuosta ku... Onneksi se ei hirveen kaukana oo ajoneuvo. Toivottavasti siinä on vaan polttoainetta. On. Oho! Mitä helvettiä? Upsista saa. Väärä vai? Säikähet, miksei tässä ole deflockia, niin... Olikin vain väärässä vaihteesta kyse. Trailerin persettä, kun käyttää vinssauspisteenä, tai siis... Vinssaa... Sillä lailla, että trailerin perse ottaa... Laittaa vinssin kiinni trailerin perseeseen ja toisinpäin puuhun tai ihan kiinni. Sillä pääsee ihan hyvin eteenpäin. Muuta pistouspistettä, missä tuota... Lopulis. No.
Joo, tuon näköjään se paskoraa se heikka. Liflokki löytyy, mutta kauemmalta vetävää pyörää ei. Olis melkein pitänyt, ei kun niin. Mä rupesin miettimään, että miksi mä edes Uotsilla yritin sen joen yli, niin se johtui vaan siitä, että mulla on se achievementi menossa. Mikä vaatii sen Uotsin käyttämisen. Tämähän eskaloitu ihan vitusti tämä minun operaatio, kun mun pitää vetää Uotsi ylös, että minä saan sen korjattua. Oi voi. Mä testaan semmoista, että tuolla Uotsilla veehän sitä P66 tuolta pois. Vittu, tämä on oikeesti äkäinen vehe. Verrattuna tuohon P130. Niin joo, waypointit vielä, että tossa on perin. Mä ainakin muistelisin, että olisin joskus kattoo, että se olisi tuota tuo... Tältä puolta lähtee tuo todella leveä tie tästä joen ylittää, että seinä kohdilla olisi. Joo, siellä pitäisi olla toisella puolella jokea ihan kunnon asfaltitietä. Toispoljokki. Toispoljokki. Se on käsittääkseni Turussa aika tärkeä juttu, että kummalla puolella jokea asuu. Se on. Se muun muassa kertoo sinun taloustilanteesta hyvin paljon, millä puolella jokea asustelet. Asutko sinä nyt sitten Telppuljokkeen vai? Pohosjuulijokke. Elikkä se on jollain meritillä se parempi puoli vissiin. Tai sitten se voi olla se Infidel-puoli, koska mä oon lähempänä Raisio tällä hetkellä. No. Vitu kuorma-auto, menepäs nyt. Ei. Mene! Veneen pidän yläpuolella nyt, että heilahtaa. Mene vittu nyt! Peruttu. Ai vittu. Tämä meikällä sen karakepointtien viemäinen kyllä tosiaan vähän kyrvähti. No pitäis ehkä käydä tuo... Sulokin on karakepointtia vai? No siis minä vein yhden sinne. Sinne ideassa olevalle karakelle. Ja siis kyrvähti just sillä tavalla, että... Kun... Tää on nyt tää idässä oleva on nyt avattu ihan kokonaan. Joo, hyvä. Mä lähden tonne niinku... Viemään... Sinun... En oo vetiä muuta karakeja tässä kartassa. Juu. Tai no, jompaa kumpaa, mikä tuolla tois puoli jokkeen. Elää kuulu. Tää Uotsin pelastaminen oli yllättävän helppoa. Se yllättävän helppous loppu siihen, kun minä en pääse tästä urasta ohi, koska tuossa on cloakki suoraan edessä ja mulla menee se achievementti vituiksi. Oi perkele! Missä oli se alkuperäinen karake, mistä... Vittu, kun on kaukana! Paska elämä. Ei tämä jakso vettää tuota tänne. Siinäpä. Yritit. Ei tule mitään. Tämä jää nyt ainakin... Neljäs henkilö päivä. Mitä? Kuka? Missä? What? Minun chatissa. Aa! Terve vaan sinnekin. Mä lähden tuonne toiselle karakille sitten. Mikä vitun B6? Aa, niin se on tämä, joo. Missä se levitistä minä tuonne piesin? Aa, niin näpä utilityy juttu on nyt se korjausasia. Mutta vitussa sitten minä lähden tämmöisellä, tälläisenään. Aa,
6520 on tuolla, eli sillä minä saattaisin saada tuon hop, skip time, minä yrittänytkään sitä. Sillä minä saattaisin saada hinattua tuon yhden paskan tuosta. Hop. Niin siis sulla on joku ongelma siellä foilin lähellä. Joo, mulla on yksi vähän jumissa siinä ihan niinku siinä vieressä, ja minä en, no Watch ei jaksanut hinata sitä. No mä menen ohi siitä aina kohta, niin mä voisin periaatteessa jeesiä sua sitten. Okei, sano sitten kun oot siinä. Eikö siinä se B1-30? Se on puoli yli. Siitä ei ole polttoaine loppunut, mutta se on jumissa. Ah. Minä ajattelin sillä käydä tankkaamassa sen yhden vehkeen, vaan tota, ei se ihan mennyt sille kun suunnittelin. No tietysti sillä kun on ne tota, maantien renkaat, niin se kauhean hyvä on menemään. Minä laitoin siihen ketjut. Ja tuota... Ah, sä kävit muokkaamista, mä menisin niinku, kun se oli niinku tota siinä... lojuu siinä reitillä silleen. Sillä mie ruumeen susta ohi, kun... mä... no se uotsi nyt on hörässy ihan muutaman litran vettä. Ja mä en... no, mä en pääse siihen cloakiin, mikä on siinä uralla, ja mä en pääse sen cloakiin ohi sillä kuorma-autolla, minkä mä olisin alkuperäisesti halunnut niinku hakea korjausvehkeet siihen kyytiin paljon lähempää, mutta no. Ui. Pitää ajaa sit hirveä vitun ruuhka sinne samalle uralle, niin... vielä hetki menee tästä ajalla eteenpäin. Eliakselle muuten semmonen info, että tämä meikäläisen kanava on tällä hetkellä semmonen niinku kakkoskanava tässä striimissä, että e-asiallinen striimi on tuo vituiks meni. Tämä on vähän niinkun vaihtelun vuoksi tämä, oho, tavallaan tämä meikäläisen striimi vielä. Näkökulmaa asiaan. Niin. Sillä tavalla, että jos päämiä johonkin sohlaamaan sillä tavalla, ettei siinä ole mitään mielenkiintoista, niin näkee vähän ainakin kun minä sohlaan sitä. Tilanne on tällä hetkellä, että ruu on jäänyt johonkin sohlaamaan ja minä olen tulossa häntä auttamaan. Paitsi tällä hetkellä minä ajan ihan helvetin muisilla vauhdilla vuoksilla. Oho. Nää on tässä ihan kohta siinä sinun... niin, sekin on nyt paskana niinkö? Eikö tuli myrkin kuinen kivi. Minun pitäis nyt olla siellä, missä sulla se onnettomuus on käynyt, niin... täällä ei vaan mitään näy. Joo. Terve. Siis sinä oot jumissa tuossa. Polttoaine loppu. Aa, niin joo. Ja siis katohan kartasta, että missä se polttoainepiste on. Mä näen sen tästä, joo. Niin. Ja semmonen. Semmonen tankkaus. Mä varmaan tällä saa sua tankattua. Hetki. Sä ainakaan näy mitään semmoista säiliötä, että se onnistuis. Ei, et sen kun vaan hinnat minut siihen ruutuun, niin... tuossa näyttäisi vähän joku rengas, ehkä vähän kantavankin, ehkä. Utility Adjust. Joo, ei ollut tuo, kun vinsuja tuosta ja... noin. Hyvä katseltavaa tämä, kun jokainen pelaa Fortnitea. Joo, se on... hirveesti ei ainakaan ihteeni kiinnosta se peli lasten pukki, jossa voi rakennella asioita. Mm. En tiedä. Oho, no. Onko kenties käkkä päällä vai mikä tässä meni pieleen? Ups. Voi vittu sinun kanssa. Hyvä, kun en minkäänlaista ääntä kuulu noista kavereiden autosta. Mä kierrän tuosta vähän sen vasemman kautta, että minä pääsen tuohon... tuohon tankille. Kai sun jalkajarrulla pidät vuorotelle. Ei, mulla on millään polkimella tällä hetkellä. Joo. No. Kaasujarrun välissä on kyllä toinen vaan. Ootan varpa tähän. Noin ja... noin. Aa, sinä sait ite tankattua jo vai? Joo. Mihinkäs mun piti kännittää mennä? No, kootahan pärjäällä. Minä no, tästä eikä... jatkan matkaa, niin tuota...
että sitä tee. Rahvel save. Yritän. Varmaan itsellekin. Niin, mutta tää urraa pitkin. No, joo. Eli jos me pelataan... Mitäs me enimmäkseen pelataan? No tätä nyt aika... Jos lähdetään ihan historiaa alkuhavinasta asti, niin me ollaan tavattu ekaan kerran tämä kolmikko, mikä nyt pelaa, niin Killing Floor 1 interessantissa maailmassa, ja ollaan viime aikoina pelattu eniten Killing Floor 2, mutta sitten kun pelataan jotain muuta, niin pelataan Spintersea aika paljon. Ja... Breakfastia ollaan pelattu aivan helvetisti viime aikoina striimeissä. Meillä on tuossa suunnitteilla kanssa vähän se hommailla uusia pelejä tai ruveta pelaamaan semmosia, mitä meillä kaikilla on, mitä ei ole striimattu aikaisemmin. Joo. Space Engineers on muun muassa semmonen, mitä tänään planittiin, mutta mä en oo... Mä oon tänään laiskalla paskatuulella, niin minä en jaksa kokeilla sitä, että pyöriikö se mun koneella striimauksen kanssa. Kyllä sen pitäisi toimia, ei se laittaa view distance siihen, tai tuo mikä... No se kai se on nimeltään sinne, laittaa sen sen verran pieneksi, että ei hirveän paljon konejoukkoa aikaa tekemään töitä. Joo. Ja sitten meillä on, kun me pelataan soolona jotakin, eli kun koko porukka ei pääse paikalle, niin sekö ei tarkoita sitä, että ei kukaan pysty kukaan striimaa silloin. Niin sitten soolona on projekteja muun muassa itellä, eli Bam Extreme puhuu täällä. Niin meikäläisellä on ollut tommonen Uncharted-pelisarjan läpäisy, mutta siinä on semmonen porkkana, että se on aivan helvetin vaikea, koska minä pelaan sitä brutaalilla tai vaikeimmalla vaikeasta, se on yleensäkin ottaen. Ja mä oon nyt tällä hetkellä läpäissyt 3 peliä, eli ne alkuperäiset 3. Ja sitten minä oon tässä varmaan tänä sunnuntaina aloittelen sitä... Mikä perkele se oli? Sitä 4. osaa. Ja sitten mulla on vielä jäljellä se 4. osan alkuperäinen DLC, missä tulikin ihan oma standalone pikkupeli. Eli siellä on se Uncharted 4, A Thief's End ja The Lost Legacy vielä jäljellä. Ja sit mä oon ajatellut, että mä aloittaisin tuolla Elgatoon, kun sain tuossa palkaks siitä, että rakentelin tälle tiimistriimaajalle Kermaiselle Suomistriimeistä tuttu mies. Ei oo vaan hetkeä striimailu, kun on yhtä narkki töille kuin minä. Niin rakentelin sille uuden koneen tuossa vähän aikaa sitten, niin hän toi mulle palkkioksi sitten tuon oman Elgatonsa, niin pääsen striimaamaan pleikka kakkosen antimia. Siinä on ainakin meikäläisen yksin peli, tai yksin striimailu urakkaa. Minä on semmonen autopeli räjähtely, ase, pillu, pylly, hauska, huono huumori, äijä ja sitten mitä projekteja Ruulangolla itellä oli. Jonni Perä on pelannut tai siis aloitellut lähinnä The Lord of the Rings War in the North peliä. Oho. Ja Oxygen Not Included ja silloin tällöin mahdollisesti jossakin vaiheessa Mounted Blade Warbandia. En tiedä vielä, siis yksinään. Ja sitten totta kai mitä meillä nyt on muita pelejä, niin saatiin joskus nää striimata porukassa. Tai näissä näitä porukkastriimejä. Ei tiedä vielä. Pamilla on paremmat netit sitä varten. Niin ja tuossa ollaan alustavasti vähän suunniteltu, että GTA-sarja striimailtaisiin läpi, että minä striimaan 3 ensimmäistä, 1, sen lisäosan Londonin ja sitten 2 ja sitten PAM jatkaisi siitä. Vanhoja pelejä olisiko vaan, no siinä ei sitten sanoo GTA tulikin. Joo, sitten vanhoissa peleissähän mulla on just tämä Burnout-sarja, eli tämä kuuluisa vitun kaahailu pelisarja. Mulla on ihan siis 1, 2, 3 Revenge Dominator, mikä on periaatteessa vain PSP-portti, mutta se tehtiin myös PS2:lle, koska tasa-arvo, en tiedä mikä oikeita syytä. Ja no Burnout Paradise en välttämättä koske, koska siihen saa menemään sen 500 tuntia, että se peli on läpi kunnolla, tai jos haluaa sen pelata silleen ilman mitään kuideja tai muita, niin. Ihan ymmärrettävästi syystä ei sen pelaamatta, ja mä oon takojan kanssa kellottanut siihen peliin sen jonkun 500-600 tuntia, niin mun on vähän vitun vaikea palata siihen, vaikka se lainausmerkkien remasteri on tullutkin. Me pelataan varmaan nämä ikonisimmat Burnout-pelit, ja mukana on myös tämä Burnout Revenge, missä on Suomen dubit
jostain vitun syystä, ja suomidupithan meille siihen kustantaa tämä Kristiina Komulainen, entinen Jehovan todistaja. Ei kustanna, vaan toteuttaa. Kustantaa toteuttaa, ole hiljaa saatana, älä aina pilaa, vaan maksanut sen älä aina pilaa kaikkea. Pilaapas. Perke, osti itse kahvin silloin äänityssession, eli kustansi se koko vitu seti. Aika helvetin huono työ olisi ollut kyllä semmonen, että jos olisi pitänyt itse kahvit ostaa. No sai, se sai sitä kuuluisaa näkyvyyttä siltä, kun se osti sen kahvin itse. Kassatyttö näki sen. Kyllä. Ja sit mulla on semmonen vanha legenda, mitä uskoisin, että kovin monella muulla ei oo, kun Motorcycle Warriors of Primetime, mikä on semmonen Vehicular Combat Arena Shooteri, mikä on omasta mielestä ihan vitu hauska ja siinä on tosi koominen uramoodi. Se on semmonen ysäripeli, missä niinku lentävät autot ja vitullinen drum and bass oli kova juttu. Ja mie rakastan sitä peliä yli kaikkea. Se oli semmonen peli, mikä multa oli pitkään kateissa siinä mielessä. Mä en tiennyt, mikä sen pelin nimi oli. Ja mä etin sitä tosi kauan. Ja sit yksi päivä mä vaan törmäsin hyvin harvaan videon siitä, missä kerrottiin sit sen pelin nimi. Ja minä olin ihan liekeissä, että vittu, nyt se löytyi saatana kaikkien näiden vuosien jälkeen. Ja välittömästi eBayhen tilaamaan sen. Ja pelasin sitä jonkun aikaa, mutta sit mulle tuli tämä työllistyminen ja piti vaihtaa kaupunkia sen niin työn perässä, niin en oo sitten ehtinyt siihen peliin enää paneutumaan, niin sitten voisin ajatella, että striimissä sitten ainakin tulisi läpi pelettyä. Seuraava kysymys, että minkälaisissa töissä me ollaan? Minä oon hienolta termiltä musiikkiteknologi, eli siis kansankielellä roudari. Kyllä. Tällä hetkellä siis, no, nyt minä olen yhden teatterin minikiertueella, semmoinen lasten teatteri, valo- ja äänimiehenä siinä. Ruu näyttelee puuta kanssa siinä samassa hommassa. En onneksi. Niin, eli siis käytännössä mitä minä siinä hommassa nyt teen, niin painan läppäriltä välilyöntiä oikeaan aikaan ja sitten vähän sen liuuttelen noita valoliukuja. Ja polttaa tupakin miettien, että tämä koulutus ja vittu tällaista hommaa, voi perkele! Niin, olen väärin ymmärretty taiteilija. Mahdollisesti iskelmäkesän festareilla on sitten siellä hyppimässä lavalla tekkimässä piuhia paikalle. Mahdollisesti jopa monitori niin sanottuna seppänä. Elikkä rakennan monitorijärjestelmät sinne ja puran ne ja piehuolta, että ne toimii ja vittunut siihen, kun mitkä ei toimi ja jonka liian päivän päätteeksi. Eli toiselta ammatiltaan ruoan alkoholisti. Joo. Sitten hyvänä kesällä painottuu syrjäisellä. Los Pammos Extremes on, kuten tuossa äsken sanoinkin, niin muuttanut töiden perässä rakkaasta kotisavosta tuonne Turkuun ja käynyt tuolla uudessa kaupungissa autotehtaalla töissä väsäämässä teille niitä ihania A-mersuja ja GLC-mersuja ja muuta, ja työnimikkeenä mulla on operaattori, eli minä palvon siellä meidän robottijumalia, koska olen niin vitun laiska, että en jaksa itse tehdä töitä, niin robotit saa se tehdä sen mun puolesta. Ihan hyvää duunia. Ja Takojalla nyt on vielä opiskelu kesken, mutta sitten kun Takoja pääsee töihin, niin Takoja pystyy aika helposti nauramaan minun ja ruun palkkapäiville. Uskoisin ainakin itse näin. Toivon mukaan ainakin. Toisaalta firma, millekä minä teen töitä enimmäkseen, niin siellä on 2, 3 tai 4 tyyppiä ostanut asunnon ilman minkäänlaista velkaa. Silloin kun minä olen keikalla, niin minulla ei kulu rahaa mihinkään muuta kuin muuhun kuin vuokraan ja laskuihin. Ruuat ja majoitukset. Joskus myös juomatkin. Tuo työnantaja kustantaa. Se on ihan kiva. Toki jos siellä Runsatissa ei tiedetä, mikä on tämä alkuperäinen kanava, mihin tämä pääosin nyt lähetetään tämä kuva, niin se on tuo Vituiks Manit, niin ja mulla pitäisi olla linkki siellä. Joo, okei. Okay. Mä ihan varmaan kyllä poimiiko se. Niin, kuvaakaan näkynyt aluksi, niin. No niin, hienosti meni vaihteen vaihto. Pääsäköhän tästä yli oikeesti? Oho,
Ei tuolla voi olla ainakaan. Minä olen ylittämässä tätä jokkeja tässä, että... Eikä se niin läski äijää maisammerkarsin jokkeja, ettei sitä pääse autolla yli. No on se aika mahaikas. Se, mikä on sillä kylillä aina ilman paitaa. Sillä satsumalla, minkä moottori minä rakensin, niin sillä ei kyllä ainakaan pese se yli. No ei kyllä, kun saatana venttiilit meni männissä läpi, että heilahti, kun tuo nokka-akseli oli ihan se irtos ekassa käynnistyksessä ja se oli se rippin ripperonsi homma sitten. Joku nohti laittaa kiinni tässä nokka-akseliin. Niin, ja onhan meillä se Maisammer-karki ollut silleen pläninä, että me otettais joskus runkaa kisaat, kuka kassaa sen auton siihen kuntoon ekana, että sillä pääsee leimalle ja leimasta toivon mukaan vaikka läpikin. Sepä jää siihen. Tuosta ei siis piässy yli. Melköhän vitulla minä nyt lähden. What? Liikkuuko tämä? Okei, minun auto lähti karakepoitsien kanssa virran mukaan. Hei hei. Siellä tuo Igori nukkuu. Pissaa. Nukkuu ja hukkuu. Niin. Nojaa rattimusta. Vittu. Mitä minä teen elämällä? Siellä mennään. Voihan kurva, sanoi Igor ja joutui virran vietäväksi. Suka viet. Tuli jotenkin kurvasta mieleen, että mä opin töissä eilen ihan helvetin hieno asia slovakialaisesta pääsiäisestä. No? Siis meillä on töissä tosiaan Valmetilla vähän vaikka minkä maalaista viheltäjää ja se ei haittaa ainakaan minua ollenkaan. Se ainakaan siihen asti, kun minun vastuu ei ole pitää tehdasta yllä. Sitten tuli höpöttelyä, että mitä niinku pläänejä on nyt, kun on nämä pääsiäisvappaat, että aiotko ryypätä niinku kaikki muutkin suomalaiset tai syödä vähän munaa tai antaa munaa. Ja sitten hän niinku, tämä ystäväni sitten ilmoitti, että varmaan tylsistyn kuoliaaksi ja ajattelin, että no ei niin huono voi olla pyhät, että on mitään tekemistä. Ja sehän vastasi tälleen tähän malliin, että no niin, mutta jos mä olisin kotona, niin meillä olisi siellä vitu hauskaa. Ja sitten mä totta kai tuommoisen kyssärin jälkeen intoin kysymään, no mitenkäs hauska siellä teidän kotona on. Ja siis Slovakiassa on perinteenä, että kun pääsiäinenhän on sitä, kun joku äijä nimeltä Jeesus, semmonen Aspenin laturirakentaja, Jesus nimeltään, niin kuoli. Ja se vissiin syntyi sitten uudestaan, niin Slovakian naisille tehdään tämä perinteenä. Ja achievementti ääni pitää olla hiljaa, kun pitun kova ääni. Slovakiassa sitten naisille tehdään silleen, että ne revitään ulos taloistaan ja heitetään ämpärille vettä päälle ja ruoskitaan semmosella kepillä, missä on jotain nahkalärpäkkeitä niin kiinni, niin sitten räimitään niillä persille. Okei. Okay. Ihan niinku kysyin, että minkä vitun takia? No se on kristiuskon juttuja, että tälleen se on meillä kerrottu se pääsiäinen, niin mä sanoin sille suoraan, että ihan paskapuhe, että ei varmasti tehdä tuolla tavalla, niin se näytti mulle pokerilla videon YouTubeista, että kyllä, kato, tuossa saa tyyppi kyytiä, ja sit se otti asioikseen kaivaa 2 vuoden takaa Facebook-päivityksistä sen niin kun omalle muijalle tai oman perheen sattumukset tässä tapauksessa. Tämä on vitu häiritsevää kahtoa, kun se yhdessä pätkässä niin vapaa palokunta kaivoi yhden muijan pihalle talostaan ja löi paloletkulla vettä niskaa. Sitten vaan jollain perkelee, no ei se nyt ehkä Morningstariksi voi sanoa sitä, mutta semmoisella kepillä, missä oli 7 nahkaliuskaa kiinni, niin sillä räimi vielä selkään. Ja kaikki nauriskeli ja voi hyvin ja hyvää meininki all around. Entäs sitten se nainen, jota ruoskittiin? Sekin nauro. Ei sillä kohdalla, kun sitä paloletkulla kasteltiin, mutta niinku, sitten kun se pääsi ylös ja siltä varmistettiin, että se vielä elää, niin nauriskeli vaan menemään. Hauska homma. Asuin vitu. Niinku vittu, ihan vaan tulleen tyhjys, joo, meillä on vähän hurjempi meininki pääsiäisenä, että ei saatana, että olisinpa kotona.
Sit se kysyy vielä perään, että no mitä siellä Suomessa tehdään pääsiäisenä, niin mitäs vittua sinä vastaamassa? Syödään suklaata ja ryypätään. Jos on naisia lähellä, niin annetaan munaa. Tai no, ei. Mielenkiintoisin asia on mämmi. Niin, Juha Mieto syö uskomattomat määrät mämmiä ja se on siinä. Syön paskalta näyttävää tuota ruokkaa. Oi vittu. Hyvähän se on mämmi. Okei, eli Explorer Achievementin minä sain vedettyä tässä, eli tuota voisin ajaa tämän rakkaan pulla watching jonnekin karakelle talteen. Ja nyt kun munasta olikin jo puhe, niin pitäisi miettiä pitkää vai lyhyttä munaa. Mut jos te ette usko mun sanoja, niin koittakaa jotenkin etsiä YouTubesta Slovakian Easter Tradition Sunday tai Monday. Mä en muista, oliko se maanantai vai sunnuntai perinne tämä, mutta ihan vitun hurjaa settiä tulee. Meillä taas on Nurmeksen